Voi muna vielä kerran. Kun mikä muu. Vitun kolmas äänitys. Kolmas äänitys vittu kun ei toimi. Pistä musiikki. Pistä ääntä vähän pienemmälle, ettei mikrofoni ota. Noin, sit. Jos se kuuluu. Aika vittu hiljaa sanoa. Mut me osataan sanat. Mä en kuulosa sanoa mitä sanoa. Jatke. Tää on biisi. Helpo biisi. Mitä vittua? Ei vitus jatketa enempää. Way too bad. Ota oikee. Meet you there in Babylon. Soothing voice. Meet you there. Like my soothing voice, Brian. Like my soothing voice. Ai, no, kun räikähdi siinä kohtaa. Ei vittu. Ja jatku. Slow as fuck. Josta ihan fitulluja. Ei tää mene kovempaa, kun laitetaan 30. 35. Into Babylon. Run. All the way to Babylon. Meet you there in Babylon. Tää on Babylon. Pistit pois. Pistikin. You there in Babylon. Ei pysty, kun ääni on niin karhea nyt. Vittu, siinä oli taas naama. Hyi saatana. Hyi saatana, kun se naama ilmestyi. Pitäisikö meidän vaihtaa se naama Pelle Hermanniksen, kun me jatketaan? Pitäisikö? Ei. Vittu, se on... Mä pistin... Muutenkin... Ai niin, mä muuten vaihdan ton, joka ilmestyy aina. Oikein vasen. Oikein vasen. Vasen. Koska vaihdettiin äsken oikein. Niin, me vaihdettiin se, tai mä vaihdoin sen tota, sen, vittu pelottaa. Sen tota naama, joka ilmestyy siinä tota tomottiin, niin mä vaihdoin sen burgeriksi. Tämmösen McDonaldsin hampurilaiseksi. Mä vaihdettiin kerran Arnold Schwarzeneggeriksi. Ai jah, se on ihan vitun pelottavaa, kun semmonen hampurilainen ilmestyy sieltä. Tää on 11, sulla on kaksi risteystä ja pari naamaa. Noni, mikä biisi, go! Syyttömänä syntymään. Sattui hän tämän pohjoiseen ja kylmään, jossa jo esi-isät jouksissa totta kai hakkasivat vaimot lapset, jos ne kiinni sai. Perinteinen... Mä en sä tiedän kohtalon! Hoi saatana! Poika tuo, siksi käveli labyrintissä. Ja miehet tulivat vastaan. Paskahousussa. Vittu kun toi on niin perinyt kun oikeesti grappaa. Lihakset, ai saatana. Vittu. Vitun peli. Vielä kun on tämmöset rentoutuneessa, jos olis muutenkin jäykäs asennossa, niin se ei haittaa mut. Joo, mutta tää on just tää niinku. Niinku pitäis olla niinku chillis ja smoothis ja smoothi kuin kuutti vähän olutta. Oh. Meillä on pleikkari nelonen, kun me ollaan koskettu siihen. Niin. Onks siinä mitään pelejä? No Ghost ja BF4. No voi vittu, onks siinä jotain futispeliä? Trials Evolution. Voi jumalauta. Munaperse. Munaperse. Housussa niin on munaperse. Tuts tuts tuts. Tiedätkö sä? Jos sanoit niinku, että sulla on ihan turhaa hakea se ohjeet taakse, niin ei. Sä niin karhu. Tää? Niin, et ei ollut turhaa hakea ohjeet. En mä sanonut, että en mä ois mitään semmoista sanonutkaan. Niin, ei ollut turhaa, koska... Ei tottakai. Bears going out of travel. Just going planets that cheer up your spirit. Rove through the mountains and fly with her roar. Rather than go, the bears are safe door. Listening to you as you say your prayers. Evil bears with deadly stares. Sweeping you apart to protect. Ha! Palata tämän jälkeen vielä. Laitan niinku iloinen musiikki ja laitan kaikki noi viholliset tisseis. Ok. Ollaan silti titties. Everything is okay. Tittes. Voi vittu, me kuollaan aina tähän kohtaan. Voi munan tulee taas! Mä käännän! Missä? Oi!
Eikö se vittu se tule? Tuleeko? Vittu. Ui saatana. Vittu me siellä. Ei vittu, me joudutaan jatkaa tätä vielä. Ei! Sä et kuollu sille! Mut hei. No. Kuusenkka. Ei. Monenkka joku 30. Monenkka tai 6. Eikö niin? Silloin kun tulee se jätkä, joka sanoo, että behind you. Mulla on se, kun vittu se tiiliseinä tulee siihen eteen, ja sitten vaan sitten tulee takaisin sille. Ei saatana vittu. Mulla on se behind you. Voi mun, eikö siis tota se, joka sanoi don't look at me tai jotain tämmöstä. Vodka! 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 Dragunov en stolisnaja, Dragunov en stolisnaja, Dragunov en stolisnava, Smirnov en Kalashnikov. Okei, vasen. Mun otti viimeksi vasen. Oikein. Oikein. Se on mennyt. Katso takipäin. En vittus kato. Ai saatana!